Latvalinnustus 2026 käyntiin Ruotsin puolella. On kyllä mahtavaa mestaa. Suksikkaa ei upota kuin 10 senttiä nevalla. Vähän kuusikkosta vaan oli tuo mehtä 2 vaihan välistä hiihin tämmöiselle isommalle nevalle. Niin täällä on syömäpuuta. Ei oo vaan mitään elonmehkeä näkynyt linnusta. Mutta kyllä täältä luulisi löytyvä. On mahtavat paikat kyllä. Joo, nyt on ensimmäiset lintuhavainnot. On mehtä ollut kiepissä tuossa varmaan ja noussut tuohon puuhun. Kaikos mua. En nähnyt. Vähän hankala kun aurinkoon päin hiihtää, niin ei mennä oikein nähdä kaikkia puita niin tarkasti. En tiedä, olisiko sitten ollut puun toisella puolella. Hieno homma, että ensimmäinen lintuhavainto. Ei oo kummonen mänty, missä tuossakin mehtohko on. Kyllä on metonsyönnöksiä, mutta ei näe mehtoja. Kyllä on taas syönnöksiä. Eilen ehkä 400 metriä tästä niin oli yhdet syönnökset ja eteenpäin niitä oli lisää. Ja kyllä tässä pakko on lintuja olla enemmänkin. Mahtava keli. Ehkä 15 astetta pakkasta ja ei tuule yhtään. Tästä ei latvalinnustus kyllä pahane. Vielä kun vaan havaintoja, niin ai on mukavaa. No nyt löytyi niitä mehtoja. Hiihin tämmöstä soitteen välissä tämmöstä mäntyjuottia, niin 4 mehtoa lähti. 3 oli maassa syömässä ja 1 oli tuossa puussa. Tuonne lenti 2. 2 lähti aikaisemmin ja lenti tuonne. Kaveri hiihtää tuolla ja 2 lenti tuonne päin. Se toinen ehkä saattoi jäädä tuonne. Näytti ainakin, että lenti vaan matalemmalla. Se toinen lenti tuonne kauemmas. Joo. Mukava kun havaintoja. Sieltä saapuu Jussi päivälenkiltä. Hän taitaa saada sakkoa. Vähän sakkaa. Huhhuh. 3. päivä menossa ja 1 metsohavainto. Yllätys oli hangen pinnalla syömässä männyalaokset. Iso mehto lähti. Ei muita havaintoja, muuta kuin aikaisempien päivien syönnöksiä. Melkein alkaa olla tulien aika ja päivä puolessa. Syö vähän evästä ja lähtee hiihtelemään autolle päin. Huomenna mennään johonkin uudelle senssille hiihtämään. Katsomaan, että minkälaista paikkaa täältä muualta löytyy.
Vielä olisi 4 kilometriä autolle matkaa. Varmaan 10. Kymppi takana jo tälle päivään. 4 kilometriä autolle vielä. 2 mehtoa nähtiin. Molemmat lähti yllätys maasta. Ei kiepistä, mutta havuja syömästä männyalaoksilta. Mutta se toinen paikka oli, siinä oli kyllä useampana päivänä metot syönyt ja oli hakonut myös puissa. Mutta vähän tuommoisen metsäsaihekkeen, aika isonkin, niin sisässä, että ei niin kuin näköisellä ollenkaan. En tiedä, huomenna tekisi mieli lähteä johonkin muuallekin kahtelemaan, mutta kyllä täällä niinku linnut on tällä alueella, mutta ei ole vaan oikein onnistunut vielä. Mutta on tässä vielä 3 päivää ainakin niin aikaa pyytää. Ehkä 3+1, jos innostuu vielä lauantaiksi jäämään. Huomenna jatketaan. Yes. Huhhuh. Eilen justiinsa tuossa samalla kohtaa tuolla niin oli helvetinmoiset metonsyönnökset ja siitähän lähti helvetin iso mehto sitten. Niin kuin metän sisässä olivat syöneet ja tuolla maassa. Niin. Nyt kierrettiin missä näin ne 4 mehtoa yksi päivä, niin kierrettiin se ekaa ja tultiin tänne ja tuossa kauan aikaa seisoskeltiin tuossa Nevanlaajassa, kun kaveri puhui puhelimessa. Joku työpuhelu oli, niin mä siitä menin 5 metriä eteenpäin, niin mä huomasin puutteen välistä, että tuolla on mehto maassa ja kaverille näytin, että nyt hiljaa ja siitä sitten otin repun selästä ja pyssyn kätteen ja katsoin vielä, että siellähän mehto pöhöttää. Niin oli vaikea ampua. Kauan aikaa hiehoon, niin tuosta välistä pysty ampumaan tuon pikkumänny ja tuossa on tuo väli missä on lunta tuossa oksalla, niin siitä välistä sain piippolinjan ja päkäytin. Jumalauta. No niin, mehto tuli. Jumalaa. En oo ikinä maahan kyllä mehtoa ampunut, mutta nyt tässäkin ihme tehtiin. Mä otin jo haalikon valmistussa. Ammut oli. Komia kaveri. Joo, se ei oo enää latvalinnustusta tää, kun se on hankilinnustusta vaan. Ei paljon latvassa näy mehtoja, mutta on kyllä hyvää tuuria ollut linnuilla, kun pari, mitkä on puusta lähtenyt, niin käytännössä hiihtänyt pahki tuommoista Nevanlaittaa ja sitten ne on ollut vähän tuossa niin metään sisässä, niin sitten päässeet kaikekuun aina melkein haulikkohollita, niin nyt huomas että täällä jätikkä on. Siinä se on pottua vetään kaikessa rauhassa. Nyt ollaan kyllä asia ytimessä. On tämmönen tunturikoivikko. Tässä ennen kuin alkaa pahemmat alueet. Tässä sanotaan, kun näitä toivottavasti alkaa pahemmat alueet. Vähän mennään kyllä hapottaa. Jonkunlainen nousukin oli puheen pohjalta tähän. Hei ja hellettä.
Niin tuntui toivottomalta, että ei täällä kyllä havulintuja ole enää, mutta niin tuossa metonkieppi on. Tuossa oli välillä aika hyvääkin tiheämpää männikköä. Vähemmän tätä koivua. Pitää olla vaan silmät auki. Siitä lähti meistä koppelu. En nähnyt kumpi oli, mutta oli niin tuolla tiukan puskan sisässä, niin ääni vaan kuului. Aivan uskomattoman paljon syönnöksiä, kieppejä, tämmösen pienen vaaran lailla. Pitää hiellä vaan. Vielä vähän siksakkia tässä, jos se nousis irtopalalle. Pääsi boksauttaa. ...32 astetta pakkasta. Piti laittaa jo vähän auton keulaan peittoa. Pysyy vähän lämpöisenä. Viimeinen päivä. Tuolla oli eilen niitä syöminkipaikkoja löytävästi. Tälättäisi ihan koomapuut kahtomaan, että onko siellä liikettä. Viimeiset laskut näillä sensseillä. Oli kyllä hieno reissu Ruotsin maalla. Tänne pitää tulla kyllä joskus uudestaankin.